Groove House on oululainen yksityinen rumpukoulu, joka tarjoaa laadukasta ja ammattitaitoista rumpujen soiton opetusta kaikenikäisiin. Meillä ei ole pääsykokeita eikä ikärajaa, joten kaikenikäiset ja tasoiset on tervetulleita. Soittamisen tulee olla hauskaa, ja tässä rumpukoulussa pyritäänkin juuri ilon kautta oppimiseen. Opetus on innostavaa ja kannustavaa, ja oppimisympäristö on rento ja viihtyisä. Jokainen oppilas otetaan huomioon yksilönä, eli kaikille tehdään henkilökohtainen opetussuunnitelma ja edetään sitten sen mukaan. Groove House rumpukoulun keskeinen periaate on, että jokainen voi oppia soittamaan rumpuja. Kaikki opittu pyritään soveltamaan käytäntöön, jotta soittamisesta saataisiin enemmän irti ja että se olisi mielekästä. Tervetuloa tutustumaan ilmaiseksi.